Ja näin saadaan ensimmäinen erä liikkeelle. Kaksi nopeita jokaisesta erästä ja kaksi aikaa kun kilpailu. Ja näin saadaan vielä toisessa erässä liikkeelle. Kolmosodata Niilo Mustalahti ottaa hyvin. Patti Ootis myös hyvissä asemissa. Siellä kyttäällä valmistellaan kaikkoja. Kolmosodataan Mustalahti, Patti Ootis ottaa nämä suorat paikat. Ja sitten siellä käy. Ja näin saadaan vielä tinkkeelle kolmannessa aamuerässä. Hyvin sieltä nappaa kiinni 7. radalta Tami Leppänen.